hopeella. Ajellaan tän. Ensimmäisenä ratkaisija paikalle jokeri Juha Korhonen. No Juha, eka harkkapeli nyt takana ja siitä tuommoinen tyylipuhdas voitto. Sulle 3 lyötyä juoksua, miten kuvailet tuot peliä? No joo, ihan hyvä ensiesitys kaiken kaikkiaan. Kumminkin tää aina kauden avaus, niin on kauden avaus. Ehjä ulkopeli pelijätkiltä ja sisälläkin tilannetta saatiin hyvin. Et toki kotiutuksia ja tuli heikkoja ja toki pitää antaa kaverillekin tunnustus. Et kyllä siellä ihan hyvä ulkopeli pelasi vastustajakin. Kaiken kaikkiaan ihan tyytyväinen. No mitä asioita nyt viikon päästä alkaa jo halli SM, niin mitä asioita vielä pitää parantaa siihen Joensuun vierailuun varten? No pelihän muuttuu ihan täysin. Pallo kulkee siellä Joensuun hallissa paljon kovempaa, niin se muuttuu vielä enemmän kesän tyyliseksi peliksi. Täällä kumminkin näpyt pysähtyy melkein seinään tuohon, kun se maahan osuu. Niin se muuttuu ja käsittääkseni pomppu tulee myös mukaan peliin varmaan. Että peli muuttuu ihan täysin. Mutta tästä viedään hommaa vaan eteenpäin. Parannetaan joka asiaa vähän sen, niin siitä tulee hyvä. Oliko nyt eka peli KPL:n paidassa, niin oliko minkään näköisiä vatsanväänteitä? Ja... No ei sitä tässä iässä enää näissä hallipeleissä ainakaan. Ihan siis hyvillä mielin ja totta kai semmoinen tietty odottava fiilis ehkä enemmän, että ei mitään semmoista jännitystä.